Ivan Samer. Aika vaikea kuvitella parempaa tapaa viettää joulun alusviikkoa. Jos kovasti vielä haluatte, niin mehän soitamme vielä useamman kappaleen, mikä ei tee kenenkään kotiin kyllä. Aika, mutta soittakaa rouvalle näitä kaidille, niin että minulla menee vielä hetki, kun meidän soittaa vielä useamman kappaleen. Eli ottakaa rento asento ja nauttikaa musiikista. Nimittäin tämän kappaleen nimi on Selva.